Lebardit, kyllä. Vittu mä olin kanssa, mitä vittu, et pyörte, uusi uistin saatan. Noniin, sieltä tulee isäntä sisään. 2007. Pelit, mestat. Leikki on kaukana. Se on enkka muut. Vittu toi on mamma. Baby! Sun enkato siinä, jos saat sen ylös. Oi vittu, toi on 10. Ui vittu, nyt tulee video. Ui saatana, toi on iso. Ja on muuten syvällä. Ui vittu, toi lähti vittu. Kato. Ui jumal, näet, se on yli 10. Pidä se siinä. Vittu, onneksi olkoon, onneksi olkoon. Tiukat tarinat. Ui saatana. Vittu mikä kala. Nyt väsytä vaan se kunnon. Vittu toi on möllä. Tää tulee enää heinää. Ei, anna mennä vaan, ei mitään väliä. Pidä vaan pinnassa. Vittu mikä jöllikkä. Siinä on isännän kala. Ei vaan muu. Kamera pois ja pihtäjä. Piidi peli.